tultiin tällaiseen hienoon merenrantamiljööseen tänään Kopparnäs tänne Inkoon lähelle. Täällä on tämmönen hieno retkeilyalue ihan tässä meren rannassa ja tosi upean näköistä. Jäät on lähtenyt jo ja paljon muuttolintuja näkyy oleva ja paljon on kyllä kiinnostuneita ihmisiäkin täällä ympärillä, mutta täällä kalliolla on kyllä tosi kauniin näköistä, että täällä on niinku upeat maisemat. Siellä lähtee noin joutsenit. No niin, tultiin tänne Kopparnäsin retkeilyalueelle tänään tämmöiselle päiväretkelle. Ei lähdetty kauhean kauas, vaan haluttiin nähdä vähän, että onko tämä meri jo sulannut. Ja niin kuin takana näkyy, niin aika hienosti jo sulannut. Ja mietittiin, että otetaan tässä vähän jotain pientä nisupalaa. Ja, niin, alun perin oli tarkoitus tehdä lämpimät, kivat kaakaot tässä. Ja, näin, mutta sitten tajuttiin tuossa kauppaa mennessä, että keitin on kotona, niin nyt on sitten mehua. Juodaan nyt sitten kylmää mehua tällä kertaa. Ei se haittaa. Tässä on tämmöiset perinteiset retkiherkut, eli kolmio leipää ja mehua. Mutta ei mitään, maisemat on kyllä tosi upeat. Tämä on kyllä tosi hienoa aluetta ja tämä rannikko. Tosi kaunista tämmöistä kallioa ja vähän kiveä ja näin poispäin. Ja täälläkin näkyy aika hyvin noita muuttolintuja, että tosi paljon kaikkia hanhia ja noita joutsenia on jo jonkun verran kans ja näin poispäin. Että käärmeitä ei olla vielä tässä nähty, että yleensä ilmeisesti rantakäärmeitä jonkun verran tällä alueella on, mutta vielä ei ole tullut vastaan. Mutta ei ole heräillyt vielä. Niin, ei ole vielä herännyt. Tämä on varmaan, en tiedä, onko tämä liian kylmä kuitenkin niille sitten. Että. Niin, en tiedä. Joo. Ei mitään, otetaanko me vähän huikopalaa? Otetaan. Tässä on kyllä tosi makeat maisemat. Laitetaan siitä vähän videota tuota, samalla kun me syödään, niin nauttikaahan maisemista.
Aika hieno. On. Hitsi, otetaan kuva. No niin, nyt olisi eväät syöty ja kierretty vähän tätä Kopparneassi retkeilyaluetta. On tää kyllä tosi hienoa, että tälleen kun katsoo tästä ympäriltä, niin täällä on kyllä tosi hienoa kallioa ja merimaisemaa sitten tuolla toisella puolella. Mutta eikä tässä, oli tosi kiva tämmönen päiväretki tänne saaristoon ja tästä varmaan lähdetään pikkuhiljaa kotia päin ja tässä on vielä noin kilometrin verran vielä tätä itse polkua tässä saaressa, missä ollaan, niin sieltä lähdetään autolla ja näin poispäin, mutta upea paikka kyllä. Niin, kaiken. Ehdottomasti kannattaa tulla käydä. Kyllä, ja varmasti kesällä. Tänään oli tämmönen pilvinen päivä, niin ei varmaan oo. Näytä miltään, mutta on tää silti hieno tällaisenakin päivänä, mutta aurinkoisena päivänä varmasti todella upea paikka. Suosittelen, kannattaa tulla käymään. Tein mitä? Kiitos paljon, että jaksoit katsoa meidän seikkailua tänäkin päivänä ja palataan sitä seuraavan jakson parissa. Samoro. Moikka.